tää vuonna on ollut aika hyvä lintuvuosi, että on siellä on saatu tuota niin ihan pataa asti. Itse on yrittänyt pysyä mahdollisimman hyvin jätkien peesissä. Ehkä se on ollut se pleikkarin pelu. Onko mieltä, että Ilkka on hienostuneempi kokki? Toki ei ole päästy helpolla. Kyllähän urheilijoiden kanssa on helppo tehdä, kun kehonhallinta on kunnossa. Yeah.